Moikka, mä oon Palmu Jenniina ja työskentelen Seinäjoki-kongressilla Seinäjoen sisäänheittäjänä. Ja mun työtehtäviin kuuluu myydä Seinäjokea hyvänä ja helppona tapahtumakaupunkina. Työkseni koitan siis houkutella erilaisia tapahtumia kaupunkiin ja siten tietysti lisätä kassavirtaa erityisesti meidän matkailu- ja tapahtuma-alan yrityksille ympärivuotisesti. Mä oon erityisen hyvä ainakin omasta mielestäni ihmisten kanssa. Olen asiakaspalvelija isolla aalla ja rakastan erilaisia messuja ja myyntitilaisuuksia, joissa pääsen ihan livenä keskustelemaan meidän asiakkaiden kanssa. Mä innostun joka kerta, kun saadaan houkuteltua uusi tapahtuma Seinäjoelle ja asiakas innostuu meidän kohteista. On myös mahtava huomata, kun asiakkaat ymmärtää, kuinka nopeasti Seinäjoelle pääsee. Helsingistä vaivaisessa 2,5 tunnissa, Tampereelta tunnissa ja Oulustakin siinä noin alle 3 tunnissa.